Jalkapallon mestarien liigassa FC Barcelona sai huippualun Chelseaa vastaan, kun hieman yli 2 minuutin pelin jälkeen isäntäjoukkue siirtyi johtoon. Asialla oli argentiinalaistähti Lionel Messi. Vasta perhelisäystä saanut Messi nousi hyökkäyssuuntaan katsottuna oikealta puolelta, mistä hän pääsi yllättämään Chelsean belgialaisen tähtivahdin Thibaut Courtoisin. Messin ujutus lipsahti Courtoisin haarojen välistä sisään, näin Barcelona siirtyi yhteismaaleissa 2-1 johtoon. UEFAn mukaan 2 minuutin ja 5 sekunnin kohdalla tullut osuma oli Barcelonan historian nopein maali mestarien liigassa. 20 minuutilla Barcelona kasvatti johtoa, kun vasta hyökkäyksestä ranskalaishyökkääjä Ousmane Dembele tykitti pallon verkkoon, näin yhteistilanne on Barcelonan hyväksi 3-1.